tänään mä näytän teille tosi hyvän vaihtopetsiä. Ja joo, eiköhän mennä videoon. Ja tää on ensimmäinen. Tää on reikä ja mikään näistä ei ole feikkiä. Ja joo, mä kerron teille säännöt siis lopuksi. Toinen on tämä. Tämmönen magneetti, tossa jotain tahraa, se varmaan lähtee vedellä, mä en ole ihan varma. Mä pesen nää petsit ennen kuin mä lähetän nää teille. Tää on toinen. Sitten kolmas. Neljäs. Viides. Kuudes. Seitsemännes. Kahdeksannes. Yhdeksännes, ja tässä on haluan saman muotoisen. 10. piikle. Ja mä haluan tästäkin saman muotoisen. Ellei haluta jotain parempaa. 11. 12. 13. 14, vaan seisomankissaan. Sanot mä 14, koska tää on 14. No joo, kuitenkin. 15. 16. Ja 17. Okei, eli siis tässä oli kaikki tällä kertaa, ja tää petsi tässä ei ole vaihdossa. Eli siis ei ole vaihdossa tämä petsi. Ja joo. Eli siis säännöt tulee nyt tässä. Oot 100% luotettava. Lähetät eka tai lähetetään samaan aikaan. Teet videon, missä laitat ne petsit postiluukusta sinne postiin. Tai sitten lähetät mulle direktissä kuvan. Instassa siis. Ja jos sulla ei ole Instaa, niin joo, mä voin ehkä antaa mun numeron tuonne alhaalla, jos sä haluat. Mun numeron, jos sä haluat jonkun näistä petseistä. Niin voidaan siis katsoa, mitä tehdään. Mut joo, eiköhän tässä ollut tärkeää tällä kertaa. Ja joo. Se olisi varmaan ensi videoon. Moikka!